Toimeksiantajamme oli työhyvinvointipalveluita tarjoava jyväskyläläinen yritys Ivello. Ryhmäämme kuului sosionomiopiskelija Miina, sairaanhoitaja-opiskelija Jonna, kuntoutuksen ohjaaja-opiskelija Sanna sekä erikoissairaanhoitaja-opiskelija Heikki. Tässä ratkaisumme yhdellä lauseella. Tässä lyhyt määritelmä saamastamme tehtävästä. Lähdimme selvittämään, minkälaisia palveluita yritykset ja organisaatiot ovat valmiita ostamaan kehittääkseen työhyvinvointia ja työntekijöiden jaksamista. Tässä on tulokset, jotka saimme asiakastutkimuksesta. Työntekijöiden fyysiseen puoleen keskittyviä yrityksiä ja palveluita on jo paljon, joten me keskitymme enemmän henkiseen hyvinvointiin. Tässä on listattuna työhyvinvointia lisäävät palvelut. Ryhmätyöskentelyn kehittämisen välineeksi voisimme ehdottaa esimerkiksi luovia harjoitteita, erilaisia logiikkatehtäviä, taidetyöpajoja, pelisääntöjen tekeminen yhdessä sekä positiivisuuden nostamista. Psyykkinen valmennus puolestaan voisi olla esimerkiksi mindfulnessia, stressinhallintaa, rentoutusharjoitteita, mielikuvaharjoitteita tai sparrausta. Seuraavat erilaiset koulutukset tukisivat työhyvinvointia ja työntekijöiden turvallisuutta niin fyysisesti kuin psyykkisestikin. Vuorovaikutustaidot, sosiaalisuus ja verkostoissa toimiminen, tunneäly, ryhmätyöskentely ja turvallisuus, fyysinen sekä psyykkinen. Mielestämme Ivellon kannattaa laajentaa palveluitaan psyykkisten palveluiden sekä koulutusten järjestämiseen omassa yrityksessään. Näistä tuntuisi olevan suurikin tarve.